Ropit valmistaa kallio- sekä maaporauspuolen tuotteita sekä Suomessa että Koreassa. Meidän asiakaskuntaan kuuluu muun muassa globaalit kaivokset esimerkiksi Siilessä, Venäjällä ja niin poispäin. Myöskin löytyy isoja rakennusyrityksiä sekä Skandinaaviassa että USAssa että Kanadassa. Unohtamatta myöskään sitten tämmöisiä pienempiä yksityisyrittäjiä, muun muassa vesi- ja lämpökaarvintekijöitä. No meidän tuotteella tehdään monenmoista reikää ja tällä hetkellä pienin reikä koko on ainoastaan noin 32 millinen reikä. Mutta sitten vastaavasti, että meidän maaporauspuolella niin me tehdään todella suurta reikää tällä hetkellä. Se on peräti 1,2 metrinen reikä. Ropit on nimenomaan kasvuyritys ja kasvu tapahtuu kansainvälistymisen kautta. Se tarkoittaa sitä, että me viedään vuositasolla yli 100 maahan ja viimeisten 2 vuoden aikana ollaan perustettu 5 myyntiyhtiötä. Eli ollaan hyvinkin globaalisti pelipaikalla. Sä oot tarjonnut Power South Africa ja jotain. Mä tähän Selikatorovit. Me asetettiin toimitusjohtajan kanssa tavoitteeksi 2000-luvun alkupuolella semmoinen tavoite kuin 100 miljoonaa markkaa, eli markkaa. Se oli meidän mielestämme hyvän kokoinen yritys. Ja sen tavoitteen me saavutimme vuonna 2008. Sen jälkeen me olemme asettaneet tavoitteeksi 15% organisen kasvun ja hyppäyksiä pyritään tekemään yritysostojen kautta. Se asia tapahtui 2011 keväällä, kun nostimme Koreasta yrityksen, joka on siis ollut meillä nyt 3 vuotta.